sota loppuu. Isänmaa kutsuu pojan. Huomio! Teidän käskystä. Aina valmiina! Isänmaan puolesta. Teidän käskystä. Paikalla. Valmiina ollaan. Mitä pitää tehdä? Asia ymmärtää. Valmiina. Käskystänne. No niin. Paikalla. Huomio. Valmiina ollaan. Isänmaa kutsuu pojan. Tässä ollaan. Valmiina palvelukseen. Mikä tilanne? Isänmaa kutsuu pojan. Paikalla. Niin? Isänmaan puolesta. Isänmaan puolesta. Teidän käy. Thank you.
tarkan tilanne. Valmiina käsitystä. Huomio! Valmiina palvelemaan isänmaan puolesta. Kodin uskonnon ja isänmaan puolesta. Isänmaa kutsuu pojat. Onnistuu. Valmiina palvelukseen. Thank you.
Ei ole se tankki! Isänmaan puolesta. Arkani vaara. Isänmaan puolesta. Panssari! Ota pakko kiinni! Helvollinen käyttöön! Isänmaan puolesta. Tässä ollaan.